Mukavaa iltapäivää kaikille ja tervetuloa tämän iltapäivän jälkiistuntoon. Vielä putoilee ihmisiä linjoille, joten annetaan heille ihan hetki aikaa asettua tänne näin. Mä oon tosiaan Anna-Mari Jääskeläinen ja teidän seurananne ja oppaananne tänään, kun me tehdään oivalluksia sepoilun ja erityisesti pelillisyyden maailmaan. Mulla on myös mukana muutama yllätysvieras, ketkä tulee kertomaan omasta pelin teostaan sekä että miten kestävän kehityksen tärkeitä teemoja on pelillistetty. Ja kohta kerron siitä vähän lisää. Muutama tekninen huomio, eli tosiaan tämä webinaari tallennetaan, joten toivoisin, että pidät mikin ja kameran kiinni, mutta en toki estä, että jos haluat videolla, äänellä tai kuvalla esiintyy esimerkiksi webinaarin lopussa, jossa haluat esittää jonkun kysymyksen tai jopa kertoa jonkun hyvän kokemuksen siitä, että miten sinä olet pelillistänyt jotain tai ehkä kokeillut seppoa, niin jaetaan noita hyviä ideoita. Ja sydäntä lämmittää, ehkä jopa jännittää te valtava osallistujamäärä, mitä me linjoille putoilee. Paljon meillä on aina koulutuksessa porukkaa, mutta tämä on kyllä positiivisesti yllättänyt erityisesti muut, että näin paljon ihmisiä ehkä on kokeillut jo pelillisyyttä ja siitä syttynyt tai haluaa tulla kuulee enemmän tai sitten on ehkä eka kertaa tämän asian äärelle tullut. Ja olen tosi iloinen siitä, koska myös mulle oman historian kautta tämä pelillisyys on tosi tärkeäksi pedagogiseksi työvälineeksi tullut ihan niin lasten ja nuorten kanssa kuin sitten tuolla työelämän yritysmaailman puolella aikuisten kanssa. Ja vähän tämän päivän rungosta, eli ensinnäkin pelillisyys, mitä ja miksi. Vähän käydään semmoista perusteita läpi ja sitten ihan konkretian kautta avaan semmoisia case-esimerkkejä, pelimalleja siitä, että miten pelillisyyttä on vaikka rekrytointiin käytetty tai sitten miltä näyttää 360 pelilaudat, vaikka kun turvallisuuskoulutuksia järjestetään. Monia varmasti, ketkä on ehkä seppoa käyttänyt, niin kiinnostaa myös nämä advanced-ominaisuudet. Ja vaikka advanced tuossa lukee, niin mitään vaikeita käyttöominaisuuksia nämä eivät ole, vaan nimenomaan ne tuo lisää siihen peliin, että voidaan rakentaa tasoja, voidaan erilaisia polkuja rakentaa niille pelaajille ja samoin sitten hyödyntää nimenomaan tämmöistä seikkailumoodia, missä on useampia pelilautoja. Ja usein, ketkä näitä pelejä alkaa tekemään, niin aika nopeasti hurahtaakin siihen pelillisyyden maailmaan, että alkaa tulla lisää ideoita, että mitäs kaikkea siinä omassa yksikössä, organisaatiossa, oppilaitoksessa oikeastaan voisi vielä pelillistää. Mutta eikä helpoin lähteä semmoisesta jostain tutusta tai jostain ajankohtaisesta tarpeesta, mikä on, ja vaikka ihan pienesti kokeilla, mitä pelillistäminen voisi siihen tuoda. Ja sitten ihan webinaarin loppuun, Milla ja Kirsikka tosiaan esittelee ilmaston pelastajat peliään, ja vähän, että miten kestävä kehitys on siellä taipunut tämmöiseen pelilliseen muotoon. Ja ehkä niille, ketkä on linjoilla ja ei ole Sepposta aiemmin kuullut, niin tosiaan mikään turha tyyppi ei ole kyseessä, eli Seppo on pelillistämistyökalu, joka mahdollistaa tämmöisten perinteisten koulutusmateriaalien, ehkä tilaisuuksienkin muuntamisen aktivoivaksi ja elämykselliseksi oppimispeliksi. Eli vähän niin kuin PowerPointti, Tingling, tämmöiset perinteiset, ehkä tutummat työvälineet, niin Seppo on yksi niistä, millä sä pystyt sitä omaa opetettavaa aineesta muuttaa semmoiseen muotoon, että se on oppijoille mielekästä käsitellä ja ehkä parasta Seppossa, niin nimenomaan se herättää tunteita ja auttaa sen syvemmän muistijäljen muodostumista. Ja no, mikä ehkä Seppossa on semmoista parasta? Ja nämä on tämmöisiä asioita, mitä minä opettajana, erityisopettajana, kouluttajana olen törmännyt siinä, kun olen erilaisia pelejä peluttanut ja auttanut meidän asiakkaita rakentamaan. Ja ehdottomasti yksi on se, että vaikka näitä pelejä pelataan mobiililaitteella, tietokoneella, me pystytään yhdistelemään näitä erilaisia ympäristöjä. Eli niin sitä digiympäristöä kuin todellista maailmaa, missä se sitten työskennellään ja opitaan. Eli parhaimmillaan meidän pelaajat tosiaan seikkailee erilaisissa ympäristöissä. Ne voi olla messutapahtumia, ne voi olla oppilaitoksen piha, ne voi olla työpaikka, joku tehdasalue, ehkä joku ulkoavaruuskin, missä sitten näitä erilaisia haasteita tulee vastaan. Ja suosituimpia pelimuotoja meillä ehdottomasti on kyllä tämmöiset GPS-pohjaiset pelit, missä sitten pelaajat pääsee ulos
ulos liikkumaan ja suunnistaan etsimään näitä tehtäviä ryhmissä tai yksin. Seppo tukee myös ongelmanratkaisua luovuutta, sillä meidän pelaajat pystyvät vastaamaan myös hyvin erilaisilla tavoilla. He pystyvät vastaamaan videolla, äänitteellä, voivat ottaa kuvia erilaisista paikoista. Ja myös hauskoja tehtäviä, mitä on tullut vastaan, on myös erilaiset tämmöiset laulu-runovastaukset, myyntipuheiden pitäminen. Eli tämmöistä ryhmän kanssa yhdessä uudenlaisten vastaustapojen keksimistä ja sitä, että miten se vastaus erityisesti saadaan meidän tiimiltä sinne esille. Ja sitten näissä peleissä ainakin mä itse aina luovuudesta annan usein mun pelaajille lisäpisteitä. Ja semmoinen näkyvin ja kuuluvin, jossa itsekin pelin teet ja ryhmälle sitä vedät, on se, että se myös kuuluu, että se ryhmä alkaa keskustelemaan. Ja Helsingin yliopistossa eräs opettaja pelillisti kokonaisen kurssin, jonka yhtenä tämmöisenä ihan pienenä alatavoitteena oli se, että nämä ryhmäläiset kokisi yhteisöllisyyden tunnetta ja tutustus paremmin toisiinsa. Sillä tänä päivänä niin tuolla koulumaailmassa kuin ihan työmaailmassa, niin ihmiset kokee paljon yksinäisyyttä, koetaan uupumusta. Ehkä tämänhetkinen raskas maailman tilanne myös tekee sen, että koetaan epävarmuutta. Ja tällä kurssilla tulokset oli aika ilmiömäiset, sillä nämä opiskelijat toki pelasivat tämän pelin. Heillä oli tämmöinen kaupungin nimistöön tutustuminen teemana, mutta he ryhmäytyi niin hyvin ja koki sen niin mukavana yhteisenä jaettuna kokemuksena, että he oli tälle opettajalle ehdottanut, että voitaisiko me vielä tämän kurssin jälkeenkin kokoontua yhteen ja vaikka tämmöinen pikkujoulupeli pelata. Ja samoin ihan tämmöisellä organisaatiotasolla, niin ihmisiä on etänä tullut linjoille eri toimipisteistä ympäri Suomea, niin he kanssa kertoivat, että tuntui, että oli ehkä pikkasen helpompi tutustua näihin toisten paikkakuntien kollegoihin, kun tämän pelin kautta päästiin sitten tutustumaan ja se peli ohjasi heitä toimimaan siellä yhdessä. Ja jotta tämä jälkiistunto ei nyt ihan pelkästään mun höpöttelyksi mene, niin pääsette myös itse kokeilemaan pelaamista. Ja yksi suosittu meidän asiakkaiden keskuudessa, meillä on paljon tämmöisiä sponsoroituja pelejä, eli asiantuntijat on näistä aiheista tehneet pelejä, ja tässä on kaksi, mitkä on nimenomaan tuonne kouluopetuspuolen käyttöön suunnattuja. Ja tässä myös näkyy hyvin kaksi erilaista tapaa, millä sitten pelaajat pystyy näihin peleihin liittymään. Tuossa ylempänä on Mannerheimin Lastensuojeluliiton teettämä peli. Tämä on aika uusi, tämmöinen läppä lentää. Eli jos kiinnostaa tai sun kohderyhmään kuuluu tuommoiset 4-9-luokkalaiset, tai ehkä tämä teema jotenkin muuten, niin tuon pelin tavoitteena on vähän harjoitella kaveritaitoja sekä auttaa sitten kohtaamaan semmoisia tilanteita, missä pitäisi osata toimia nettikiusaamisen parissa, eli miten voi ennaltaehkäistä ja mitä mä sanonkaan ja teenkään, jos tulee semmoinen tilanne vastaan. Eli jos sulla on mobiililaite tai jos olet tietokoneen välityksellä, niin voit avata vaikka välilehden tämän webinaarin rinnalle ja sinne kun sä kirjoitat play.seppo.io ja sitten syötät tuon koodin 8855GA, niin sä pääset hyppäämään tähän peliin ja pelaamaan sitä. Alempana löytyy sitten Isännöintiliitolta peli, minkä teemana on sitten asumisen opetus. Ja tähän peliin sä voit liittyä tuon QR-koodin avulla, eli puhelimella kamera vaan auki ja luet tuon QR-koodin, niin pääset testaamaan tuota peliä. Ja suosittelen kyllä, että vaikka itsekin olen erinäisissä taloyhtiöissä ollut ja asunut eri paikoissa, niin opin kyllä aika paljon uutta tuon pelin avulla. Et siinä voi kyllä testata ihan aikuisenakin jo eri asunnoissa eläneenä vähän niitä taitoja, että kuin hyvin sä tiedätkään, että mitä oikeuksia sinulle kuuluu ja mitä sitten vaikka taloyhtiölle. Niin kannattaa tässä vähän kurkata noita pelejä samalla, kun käydään läpi, että mitä hyviä vinkkejä mulla tänään tarjolla on. Vautsi vaan, meillä on 115 henkilöä jo linjoilla. Ja pienenä mainintana tosiaan, että täältä on chatti auki, eli jos tämän webinaarin aikana sulle tulee jotain kysymyksiä mieleen, niin tosiaan kannattaa sinne kirjoittaa, niin mä sieltä poimin niitä ja vastailen joko tässä ihan webinaarin aikana tai sitten lopuksi. Täällä oli tullutkin itse asiassa Marikalta, että joko Seppoon saa tehtävät näkyviin numeroina.
otsikoihin saa numeroita, mutta kun meillä on koko päivän kestäviä kymmeniä tehtäviä sisältävä peli. Eli tämmöisissä peleissä, missä tarvitaan numerointa, niin jos itse tekee toki niitä pelilautoja, niin sinne pelilaudoille jotkut tykkää tehdä sitten näitä numeromerkintöjä, mihin niitä tehtäviä raahataan ja laitetaan, mutta muuten sitten tehtävän otsikoihin. Eli mä usein itse teen niin, että mä laitan niin kuin 01, 02, 03 sitä mukaan niiden tehtävien alkuun, jolloin ne sitten asettuu myös mun tehtäväarviointilistaan sitten hyvässä järjestyksessä. No niin, ja toivottavasti sinne osa pääsi jo peleihin sisään ja kokeilee. Ja tosiaan tämä webinaaritallenne tulee Seppon YouTube-kanavalle, että jos haluat vielä myöhemmin käydä ottaa talteen nämä pelit, tai myös Isännöintiliiton ja Mannerheimin lastensuojeluliiton nettisivuilta pääsee sitten näitä pelejä kokeilee. Ja tämän Isännöintiliiton pelin voi tällä hetkellä ladata myös opettaja itselleen ja ihan teettää luokalleen. Ja toi läppä lentää peli on kanssa piakkoin tulossa sitten opettajille ladattavaksi. Eli voi myös näitä ihan valmiitakin pelejä käyttää. No, mitä yleisesti, mitä kaikkea voi pelillistää? Ja no, tässä on nyt paljon, mitä meidän asiakkaat jo tällä hetkellä pelillistävät. Eli tuolla yritysorganisaatiopuolella, niin meillä tiimityötä halutaan kehittää pelillisyyden kautta sillä, että tutustutaan vähän siihen, että minkälainen tiimi on kyseessä. Eli se voi olla ihan tämmöinen alkupeli siihen, että minkälaisia vahvuuksia siellä tiimin sisältä löytyy, mitkä on meidän yhteiset arvot, millä me edetään. Ja tämmöinen on yleensä tosi tärkeä lähtökohta myös tiimille lähteä sitten tavoittelemaan niitä yhteisiä tavoitteita. Eli tosi tärkeä ihan jokaisessa yrityksessä säännöllisesti tehdä. Ja samoin sitten yrityksissä, organisaatioista omat arvot, strategia, sitä täytyy ehkä vähän uudelleen nostaa ja kiilottaa, tai sitten on jonkinlaisia muutoksia tulossa, eli täytyy tätä uutta strategiaa lähteä sitten jalkauttamaan, niin pelillisyys on havaittu erittäin mielekkäänä tapana niille työntekijöille, eli vähän jo mietitään sitä, että mitä meillä jo tapahtuu ja miten se sitten näyttäytyy. Ja näissä peleissä usein pelaajat pääseekin tavallaan testaamaan niitä uusia asioita turvallisessa ympäristössä, kokeilemaan vähän katsoa, että mitä kaikkea tähän kuuluu. Ja toinen, mitä sitten tänään esittelen kohta mallipelinä, on se, että miten pelillisellä tavalla voidaan rekrytoida uusia henkilöitä. Toki se ensinnäkin erottaa ehkä muista kilpailijoista samantyylisistä, eli pelirekrytointi voi hakijoita kiinnostaa hyvinkin erilaisella tavalla, mutta toki se tukee sitten rekrytoijaa sillä, että pystytään tekemään alkukarsintaa ja myös saamaan pikkasen paremmin sitten esille, että minkälainen hakija täällä on ja miten hän ehkä suhtautuu niihin erilaisiin haasteisiin, arvoihin, kysymyksiin, mitä sitten pelin aikana hänelle esitetään. Ja täältä näytänkin malliksi yhtä peliä, joka on käytetty meidän Seppo-rekrytoinnissa, ja tuolla näkyykin mun esimieheni Riku Alkio, joka on tässä sitten tosiaan videomuodossa toivottamassa hakijat tervetulleeksi. Ja meillä sitten ollaan tiimin kanssa käytetty tämmöistä hattu-teoriaa, eli ollaan vähän pohdittu, että minkälaisia työntekijöitä me oikein ollaan, eli mikä tämmöinen hattu meitä kuvastaisi. Niin tätä samaa sitten on tässä kysytty tältä uutta työtään hakevalta, eli että miten sä luulisit, että minkälainen hattu sun päähän parhaiten sopisi. Ja täältä sitten löytyy vähän apua kanssa tälle hakijalle, että minkälaisia piirteitä näihin eri hattuihin sitten oikein kuuluu. Ja täältä sitten pelaaja tosiaan pystyy valitsemaan erilaisia vastaustapoja sille, että miten hän vastaa. Eli voi antaa äänitteenä tai videona tai vaikka kuvana ja tekstinä sitten sen oman vastauksensa. Ja tässä tosiaan näkyy myös semmoinen tietynlainen luovuus, persoonallisuus, mitä saadaan hyvin sitten esille kanssa siitä hakijasta. Ja nyt nopeuttaakseni tätä, niin mä laitan tosiaan tuommoisen hymiön, eli vähän tylsä vastaus lähti, mutta haluan tosiaan näyttää vielä teille, että miten sitten palaute pomppaa kanssa esille. Eli kaikissa näissä peleissä on myös mahdollista itse räätälöidä sitten tämmöinen sanallinen tai kuvapalaute vaikka sinne pelaajalle. Ja pelaaja pääsee sitten keräämään tosiaan vastauksestaan pisteet ja hyppäämään takaisin pelilaudalle.
Ja mä vähän zoomailen tästä pelilaudasta kauemmaksi, kun tämä on mobiilissa pelattava peli, niin tämä vähän hyppää lähemmäksi. Ja täältä tosiaan sitten pelaaja voi kanssa katsoa erilaisia tehtäviä, mitä sitten siihen rekrytointiprosessiin liittyy. Täällä vaikka esimerkiksi on nämä arvot, mitä sitten voi omasta yrityksestään esitellä. Ja toki yksi suosittu tapa, mihin pelistä käytetään, on sen oman toiminnan esittely jollain lailla. Eli nimenomaan sitten kans perehdytystoiminnassa, kun tulee uusia harjoittelijoita, työntekijöitä, niin pystyy sitten vaikka pelillistää ennen sinne työpaikalle tuloa tai ensimmäisellä viikolla niitä tärkeimpiä asioita, mitä sitten uuden työntekijän tai harjoittelijan tulee tietää ja osata, tai vaikka keneltä pyytää sitten apua. Ja tuossa näkyykin muutama ote vähän erilaisista tehtävistä, eli toisessa vähän tämmöistä strategian jalkautusta on ollut teemana, eli siellä on sitten keksitty tämmöinen hauska yhteinen ateria, minkä äärelle sitten ollaan tultu, ja sen aterian yhteydessä käydään sitten läpi näitä erilaisia tavoitteita, mitä siihen uuteen strategiaan kuuluu. Ja tosiaan näihin peleihin pystyy tosi paljon myös visuaalista materiaalia itse lisäämään, ja sillä tapaa tukee myös sitä oppijan, eli pelaajan luovuutta, ja myös vahvistaa sitä tiedon siirtymistä, mitä sillä pelillä halutaan sitten sille pelaajalle viedä. Ja tuossa vieressä oikealla sitten näkyy tämmöinen vahvuustehtävä, jossa on haluttu nimenomaan ehkä ennen jotain tiimiprojektia vähän miettiä, että minkälaisia tyyppejä täällä on ja mietitään meidän vahvuuksia. Sillä silloin, kun näitä käsitellään, niin ihmiset myös tiedostaa niitä, se voimaannuttaa ja he myös haluaa käyttää niitä siinä työssään paremmin tai jopa rohkeammin pystyy, koska ne on tuotu ääneen ja niitä on käsitelty. Eli niille on tuotu merkitys. Toki sitten se, mistä Seppo on saanut alkunsa, on tietenkin myös koulumaailma, eli ympäri Suomen ja myös ihan kansainvälisesti Seppo on saanut vahvan jalansijan monissa oppilaitoksissa, niin tuolta varhaiskasvatuksesta yliopistotasolle saakka. Ja mä entiseltä työltäni on osiaan erityisopettajana, liikunnan ja terveystyöiden opettajana ollut ja paljon pystynyt omassa työssäni hyödyntää sitä pelillisyyden tuomaa voimaa. Mutta toki yhä enemmän mä haluaisin nähdä rohkeutta testata sitä pelillisyyttä erilaisilla tavoin. Ja yksi, minkä mä laitoin tuohon, eli meillä työpaikalla oli esimerkiksi kehityskeskustelut pelillistetty. Ja mä itse koin sen tosi hyvänä tapana, sillä mä sain kotona rauhassa ennakkoon nähdä, että mitä eri kysymyksiä tässä pelissä oli. Mä sain käyttää mun visuaalisuutta, ääntä apuna siinä, miten mä ilmasin. Ja se ehkä paljon johtuu siitä, että itse vaikka näin esiinnyn webinaareissa ja koulutan, niin on vähän semmoinen persona, että mieluummin pikkasen katselen sitä tilannetta ennen kuin hyppään siihen mukaan ja olen heti esittämässä mielipiteitäni. Eli tällä tapaa pelillisyys myös vahvasti tukee erityyppisiä oppijoita ja eri lailla tämmöisissä ryhmätilanteissa tai haastatteluissa toimivia ihmisiä. Eli me päästään hyvin syvälle kanssa siihen, että mitä nämä ihmiset oikeastaan osaa ja haluukaan tuoda esille. Mutta koulussa esimerkiksi oppilaiden kanssa käydään myös arviointikeskusteluja tietyillä luokka-asteilla, jolloin voisi vaikka miettiäkin, että voisiko nämä oppilaat vaikka kotiläksynä yhdessä vanhempien kanssa pelata tämmöisen lyhkäisen pelin, missä tätä itsearviointia sitten tehdään. Ja toki koulussa suosittuja pelillisyysteemoja on kaikenlaiset liikuntatapahtumat, eli vaikka tämmöinen talvikävelypäivä, teemaviikot, on se sitten tämmöinen ruokahävikkiviikko, kestävän kehityksen, toki kaikki monialaiset, mitä pystyy sitten pelillistää. Voidaan tehdä vaikka jonkunlainen ratakoulun pihalle, mitä pystyy sitten välituntitoimintana kiertää, tai se voi olla vaikka osa jonkun oppitunnin teemaa, että sitten käydään tekemään niitä sen teeman tehtäviä ulkona. Mutta myös tosi isossa suosiossa on nämä erilaiset turvallisuuskävelyt, turvallisuuspassit, erityisesti vaikka teknisen työn tunneilla, käsityötunneilla. Eli nämä on laissa määrättyjä, että pitää nämä tietyt turvakäytänteet käydä läpi, ja samoin turvallisuuskävely aina. Niin yksi miellyttävä tapa, millä voi vahvistaa sitä, että nämä tärkeät asiat jää mieleen tai saada semmoista iloa ja hauskuutta siihen tekemiseen, on nimenomaan pelillistää niitä. Ja nämä pelit sitten voi olla käytössä vuodesta toiseen, ja niitä pystyy ihan missä tahansa vaiheessa kanssa muokkaa ja editoimaan, joten ne on käyttökelpoisia pidemmänkin päälle.
ja toki myös oppilaat pelintekijöinä. Mä oon itse tätä tosi paljon käyttänyt, sillä musta ne parhaat ideat tulee kyllä myös sieltä kohderyhmältä. Et jos sulla on oman kohderyhmän kanssa, vaikka ne ei oppilaita olisikaan, niin mahdollisuus vähän testata tai ottaa heitä mukaan siihen suunnitteluun, niin lämpimästi suosittelen sitä, sillä se tuo kanssa intoa kyllä siihen pelillisyyteen, että siellä on joku kohderyhmäläinen ollut vähän kertomassa, että millaisia ideoita tai muutoksia siihen peliin kannattaisi tehdä. Eli parhain tapa, miten voi kehittää myös sitä omaa pelillistä ajatteluaan, on se, että myös kysyy sitä palautetta niistä peleistä ja pystyy vähän hiomaan niitä pelejä jatkossakin. Mutta tosiaan tuolla Seppossa opettajalisensseillä on sitten tosiaan mahdollisuus lisätä oppilaita näihin peleihin sillä tapaa mukaan, että he pääsee niitä muokkaamaan ja pystyy vaikka arvioimaankin niitä tehtäviä, eli harjoittelee sitä arvioinnin tekemistä siellä. Ja myös opettajille sitten eri tasoilla ihan vinkkinä, että pyörää ei tarvitse keksiä uudestaan, eli tuolla Seppon kirjastossa löytyy aika paljon noita pelejä jo valmiina, mitkä on opettajien tekemiä, eli sieltä pystyy oppiainekohtaisesti tai ikäkohtaisesti myös etsimään erilaisia pelejä. Ja tiedän, että monet käyttää tätä kirjastoa myös siihen, että etsii sieltä myös kivoja pelilautoja itselleen avuksi. Ja toki täältä löytyy sitten näitä erilaisia sponsoroituja pelejä kanssa, esim. WWF:ltä tai HSY:ltä. Eli joskus voi olla tosi miellyttävää vaikka aloittaa se pelillistäminen sillä, että käyttää jotain valmista peliä, mikä sieltä löytyy, ja vähän pääsee seurailemaan, että kuinka se oma porukka sitten lähtee pelaamaan ja miten se sopii vaikka omaksi työkaluksi. Eli hyvin matalalla kynnyksellä voi sillä tapaa lähteä tätä työkalua kanssa kokeilemaan. No, miksi sitä pelillistämistä kannattaisi tehdä? Ja yksi, mikä vahvasti näkyy siinä, että kun me eletään tässä informaatiotulvassa, niin suurin osa meistä tietää, että tavallaan mikä on tärkeää ja okei, pitäisi tehdä noin ja joo, toikin pitäisi vielä kerrata. Niin se, että me saadaan muutettua sitä meidän materiaalia mielekkääseen muotoon, helpottaa myös niitä oppijoita siinä valtavassa informaatiotulvassa. He voi liittyä siihen peliin vaikka jonkunlaisen tarinan varjolla. Se voi olla jonkunlainen seikkailu, se voi olla toimitusjohtaja, voi olla kidnappattu. Ja tämä tarinallisuus, vaikka yksinkertaista saattaa kuulostaa, niin usein vahvistaa myös sitä, että me muistetaan asioita paremmin, niin meillä herää paremmin tunteita. Ja silloin, kun niitä tunteita herää, niin myös se oppiminen saa niin paljon väriä ympärilleen. Ja toki tämmöisen tarinallisuuden luominen voi olla työlästä, koska se voi olla semmoinen asia, mitä ei kauheasti normaalisti tee, tai sitten tuntuu, että ei ole aikaa ideoida, niin mä ainakin itse tosi paljon käytän tekoälyä tällä hetkellä apuna, että mä kerron sille, että minkälainen kohderyhmä on ja vähän sitä, että minkä tyylistä tarinaa mä siihen haluaisin. Ja tässä on tämmöinen sneak peek yhteen tulevaan peliin, missä sitten tosiaan oppilaat harjoittelee erilaisia ensiaputaitoja. Ja siellä sitten on tämmöinen pääsankari, joka johdattelee näitä oppilaita tässä tarinassa. Ja tämä punainen lanka pitää myös hyvin ne pelaajat kiinni siinä tarinassa ja auttaa aika hyvin muistamaan, että mitä tässä tarinan eri vaiheissa tapahtuu. Ja sieltä taas niitä tärkeitä käsitteitä, arvoja. Ja sitten se auttaa myös totta kai sitoutumaan, koska haluaa pärjätä siinä tarinassa ja haluaa vaikka olla se sankari sen tarinan päättyessä. Ja tuolla vasemman puolella pikkasen tuossa näkyikin, eli noin 360 pelilaudat on myös mahdollisia tuonne Seppoon rakentaa. Ja tänä päivänä ei enää hirmu kalliita noin 360 kamerat ole. Ja vaikka ei semmoista haluaisi omista tiloista tehdä, niin tekoäly on kanssa tuonut valtavasti mahdollisuuksia sille saralle. Eli pystytään myös tekoälyn avulla sitten rakentamaan erilaisia 360 pelilautoja. Ja haluankin teille kohta vähän näyttää, että miltä tuommoinen eräs 360 peli voisi turvallisuuskoulutuskäytössä sitten näyttää. Mutta tuossa vielä yksi tuommoinen vinkki, minkä haluan antaa, eli se, mitä erityisopettajana mä oon nähnyt tärkeäksi, on se, että pystytään myös tarjoamaan matalalla kynnyksellä ja ehkä pienemmällä työmäärällä erilaisille oppijoille kanssa mahdollisuus toimia. Ja toki näissä peleissä
paljon tekstiä normaalisti lisätään, mutta itse suosittelen sitä, että tekstin sijaan tai tekstin tukena käytettäisiin myös niitä äänitteitä ja videoita. Ja tuossa linkkivinkkinä on yksi tuommoinen tekoälysivu, mihin tosiaan suoraan pystyy omaa ääntä äänittämään ja valitsemaan sille äänelle jonkun muun äänen sävyyn, sitä voi madaltaa tai korkeuttaa. Eli esim. Yhteen peliin itse tein omasta äänestäni vähän kimeämmän, jotta kuulostaisin teini-ikäiseltä, jolloin sitten tämä teini-ikäinen tyyppi sitten noissa tehtävissä kertoi niitä tehtäviä ja antoi ehkä tämmöisen oikean tilanteen siitä, kun vähän pyöryttää ja ei tiedä, mitä tapahtuu. Ja sitten pelaajien pitikin keksiä, että okei, että mikäs tällä tyypillä onkaan vikana ja miten meidän pitää siinä toimia. Mutta tekoäly tosiaan tosi paljon auttaa myös sitä, että sä pystyt rikastamaan sitä peliä tarinalla, tiivistää tärkeimpiä asioita. Ja kun tekoälylle kertoo, että mitä tehtävätyyppejä sulla on käytössä, on sitten vaikka valintaruutua, yhdistä pari tehtävää, niin se antaa aika kivoja ehdotuksia, mistä pystyy sitten vähän poimimaan ideoita myös siihen omaan peliin ja sillä tapaa nopeuttaa sitten sitä sisällön viemistä sinne peliin. Mutta tuossa esim. Näkyy vähän tämmöinen pakohuone-teemainen tehtävämalli, eli tässä pelin tekijä on noihin palautteisiin aina piilottanut tuommoisen yhden numeron, jota sitten pelaajat joutuu keräämään tuon pelin aikana, että he saa auki sitten jonkun koodilukitun tehtävän. Eli hyvin tämmöinen pienikin lisä voi tuoda valtavasti intoa niille pelaajille seikkailla ja koittaa ratkaista niitä ongelmia siinä pelissä. Taisi yksi opettaja tällä viikolla koulutuksessa sanoa, että hän ajatteli vaan ihan matikkatehtäviä tehdä yhden peliin, mutta laittaakin näitä koodilukkoja, että nämä matemaattiset ratkaisut, tulokset siellä sitten antaa vastauksia, että miten pääsee eteenpäin. Ja lupasin tänään esitellä myös näitä erilaisia advance-ominaisuuksia ja lähdetään ihan kunnolla kurkkaamaan sitten tänne Seppon sisälle, että miltä ne näyttää. Ja tässä mulla on auki pelaajalle tosiaan yksi peli ja tässä näette, että me ollaan nyt hypätty tämmöiselle työmaalle. Johtoja näkyy kaikkialla ja mä oon ollut aika reipas pelaaja, että mä oon täällä jo etukäteen muutaman tehtävän jo tehnytkin. Ja mä tosiaan pelaajana pääsen myös avaamaan näitä jo tehtyjä tehtäviä ja katsomaan, että mitä mä olinkaan niihin vastannut. Ja pelaajat toki voina yrittää myös uudestaan tehdä näitä tehtäviä, eli pelin ohjaajat pystyy sitten näitä tehtäviä laittamaan myös takaisin sen pelin aikana. Esimerkiksi turvallisuuspeleissä voidaan katsoa, että tunnistaako pelaajat erilaisia tärkeitä turvamerkkejä, mitä siellä ympäristössä on, tai sitten voidaan pyytää tunnistamaan, että minkälaisia tärkeitä työvälineitä vaikka siinä omassa työssä tai siellä teknisen luokassa on tai mitä tarvitaan. Ja mä uskon, että työmaalla näitä kaikkia varmasti tarvitaan. Onko oikeassa? Katsotaan. No ei sieltä tainnut taskulamppua ja tuommoista mittaria tarvita, mutta tässä oli muut pakolliset työvälineet. Mutta okei, nyt mä ainakin tiedän, että mitä siellä tarvitaan. Ja nyt näkyykin sitten toinen advance-ominaisuus, mikä mulla tässä pelissä on päällä. Eli huomasitte, että kun mä sain kolmannen tehtävän suoritettua, niin mulle ilmestyikin tämmöinen ovi tänne mun peliini. Eli me voidaan myös luoda seikkailutilalla hyvinkin erilaisia kokemuksia pelaajille. Meille voidaan luoda ovia erilaisten pelilautojen välille. Ja lähdetään katsoa, että mihin me seuraavaksi oikein täällä joudutaan. Okei, me päästiin jonkunlaisen varastoon. Okei, toi tehtävä onkin lukossa. Löydäkö mä täältä mistään tehtävää, minkä mä pystyisin jo tekemään? Eli tosiaan tällä tapaa me voidaan haastaa sitä pelaajaa hyvinkin tarkasti tutkimaan niitä erilaisia kohtia, mitä meillä siellä pelissä on, ja liikkumaan näiden eri paikkojen välillä. Ja jotta sä tätä seikkailutilaa pystyt käyttämään, niin tosiaan haluan vielä näyttää, että kuin yksinkertaista se on laittaa päälle. Eli toi peli, mikä mulla tuolla äsken teille vilahti, niin nyt mä oon täällä tavallaan pelin tekijänä ja pelin ohjaajana sisällä. Ja tässä vähän näkyy Seppon itse asiassa ihan lähes aika upouutta dashboardipuolta. Eli täällä pystytään hyvin lyhyestikin vähän katsoa sitten, että okei, minkälaisia
pelejä täällä on, varsinkin jos näitä pelejä tekee sitten vaikka omille asiakkailleen käyttöön, vaikka opettajille sponsoroidun pelin muodossa. Mutta täältä lähdetään katsoa vähän peliä enemmän sisältä. Ja täällä tosiaan nyt näettekin ne samaiset tehtävät, mitkä äsken mä pelaajana tein. Ja seikkailutila löytyy täältä ihan vasemmalta ylhäältä. Ja täällä tosiaan, missä pelille annetaan nimi, valitaan pelilaudat, niin pystytään sitten seikkailutila aktivoimaan päälle. Eli jos halutaan tehdä sitten jo aika iso peli, missä on useampia tasoja, useampia pelilautoja, niin kannattaa tämä tosiaan laittaa päälle. Ja täällä sitten näkyy nämä erilaiset pelilaudat, mitä mä oon peliini laittanut. Ja nyt kun mä tota pelasin, mä ehkä pikkasin nostaisin tätä alkukuvaa, minkä se pelaaja näkee. Et mä haluan, että se näkee noi tavarat pikkasen paremmin. Ja tosiaan sitten hän pääsee työpaikan ruokalaan liikkumaan, niin voidaan sekin vielä asettaa tuohon kunnolla näkyviin. Ja ehdottomasti, vaikka ei isompaa peliä tekisi, niin seikkailutilaa noiden ovien puolista voi käyttää. Eli voi olla vaikka erilaisia maita, mihin se oppija liikkuu, tai erilaisia toimistotiloja, tämmöisiä turvatiloja, missä sitten ollaan. Ja seikkailutilassa tosiaan sulle sitten tulee tämmöinen harmaa bannerialue kanssa näkyviin, missä sä pystyt paremmin sitten hahmottamaan, että minkälaisia reittejä sinne pelilautojen välille sulle tulee. Eli näitä pelilautoja voi sitten yhdistää eri suuntiin, että yhdestä pelilaudasta voi vaikka päästä kohteenkin eri paikkaan. Eli pelaaja saa siellä rauhassa sitten seikkailla omaa tahtia. Tai kenties hänen pitää suorittaa tietty määrä pisteitä, että hän pääsee sitten siellä pelissä eteenpäin. Ja vielä ennen kuin pääsette kurkkaamaan kestävän kehityksen peliä Millan ja Kirsikan kanssa, niin näytän kanssa haarautuvaa pelimuotoa, että miltä se näyttää ja minkälaiseen peliin se voi esimerkiksi sopia. Ja tosiaan meidän yritysasiakkaille meillä on valmiina jo valtava määrä pelejä asiakaspalvelutyöhön, tietoturvakouluttamiseen, joten suosittelen tosiaan miettiä sitäkin, että jos ei ole Seppo-tilia ole, niin tosiaan voi meiltä vähän kysellä, että voiko vaikka demota jotain omaan teemaan kiinnostavaa, että pystyisi sitä vaikka käyttämään sitten apuna. Mutta tässä tosiaan näkyy, että miltä tämmöinen haarautuva pelimuoto näyttää. Ja tässä tosiaan ideana on se, että pelaajat ei välttämättä kuljekaan siinä pelissä samaa reittiä, vaan se voi olla tosi erilainen kokemus sen perusteella, että mitä he vastaa. Ja tässä pelissä sitten on semmoinen tilanne, mikä tulee pelaajalle vastaan, missä Tiina on saanut uuden laskun, ja mä näytän täältä ohjaan näkökulmasta. Elikkä pohditaan sitä, että hei, mä oon tämän laskun jo maksanut, mutta mulle silti tuli sähköpostiin tieto, että se pitäisi maksaa uudestaan. Ja oikea vastaus toki on, että sitä huijausmaksua nyt ei kannattaisi maksaa, jos sä olet sen maksanut. Mutta joskus jotkut voi kokea, että ehkä se on nyt helpompi vaan maksaa se pois. Eli meillä on selkeästi oikea ja väärä vastaus tässä. Ja nyt me halutaan, että jos tämä meidän pelaaja vastaa väärin, niin me halutaan, että hän lähtee kuitenkin pikkasen uudella tapaa pohtimaan tätä asiaa, että kuinka tämmöisiä tietoturvauhkia oikeastaan voisi niin kuin tunnistaa ja miten niissä oikeastaan pitäisi toimia. Ja sitten taas, jos se meidän pelaaja jo tietääkin, että hei, tämä on huijaus, että ei vaan, niin me voidaan pistää hänet liikkumaan siinä pelissä nopeammin eteenpäin. Ja se, miten käytännössä nämä haarautuvat pelimuodot toimii, on se, että se tehtävä, mistä sä teet tavallaan tämmöisen risteyksen, niin käytät tätä monivalintatehtäväosiota, niin sit sä pystyt tänne tosiaan valitsemaan, että mihin se mikäkin vastaus pelaajan vie. Ja pelissä tosiaan voi olla useampia erilaisia risteyksiä, missä sitten se pelaaja liikkuu. Ja tosiaan, katsotaan, mulla meinaa näköjään virta loppua tuosta mun näytöstä ihan pieni hetki. Laitetaan virta pysymään. Elikkä pelaajat voi toki sitten samalle reitille lopulta siinä pelin lopuksi palata, mutta voivat sitä ennen käydä jossain ihan erilaisilla reiteillä. Ja tämä on kanssa pelin jälkeen aika mielenkiintoista, varsinkin jos me jollain tapaa fasilitoidaan sitä pelin ideaa tai käydään keskustelua siitä, että minkälaisia erilaisia lopputulemia niille pelaajille siellä oikein tuli.
Ja mä kurkkasin, että meidän chattiin näköjään putoilee kysymyksiä. Ja ennen kuin tosiaan Kirsikka ja Milla heitän teille palloa, niin mä täältä vähän kurkkailen, että mitä meidän osallistujat on kysynyt. Täällä on tullut läppä lentää pelistä. Eli onko peli tehty jollakin edistyneellä mallilla vai perinteisellä pelipohjalla? Eli toi Mannerheimin lastensuojeluliitto on tosiaan itse sen pelilaudan tehnyt sinne peliin. Ja ihan kuka tahansa Zeppon käyttäjä pystyy myös itse tekemään niitä pelilautoja ja sillä tapaa vaikuttaa, että miltä se näyttää. Ja tosiaan, jos sä haluat vähän semmoista modernimpaa luukkia niin sun peleihin, niin täältä vasemmalta puolelta sun näkymää löytyy tämmöinen henkilöikoni, niin sun on mahdollista aktivoida näihin peleihin uusi pelaajaversio. Eli tämä on sitten muilta osin vähän modernimman näköinen kuin se vanha pelaajaversio, mikä Seppossa on. Ja tämä tulee tulevaisuudessa tosiaan väistyy ihan kokonaan tuolta Pimentoon, jolloin tämä uusi versio sitten näkyy. Mutta veikkaan, Laura, että tosiaan tuolla saat sitten sen pelin ulkonäön muutettua kanssa vähän modernimmaksi, mikä varmasti tuossa läppälentää pelissäkin näkyi. Onko vinkkejä maksuttomiin tekoälytyökaluihin, joilla luoda kuvia taustaksi pelilaudaksi? Mun ehdoton suosikki on Canva. Ainakin opettajille jossain vaiheessa, kun Canvan supporttiin laittoi viestiä ja laittoi todistuksen, että sä olet koulussa töissä, niin sai ilmaisiksi itselleen käyttöön sen laajan version. Ja siellä Canvan sisällä on tällä hetkellä tekoälytyökalu, millä pystyy tekemään erilaisia pelilautoja. Ja katsotaan, onko minulla tässä näkyvillä. No esimerkiksi tämä meidän Seppo Rekry-peli, niin nämä kaikki pelilaudat mä olen tehnyt tosiaan sillä Canvalla. Ja sanoisinko, että ei varmaan olisi 5 minuuttia mennyt tehdä näitä pelilautoja. Eli mä vaan kerroin tekoälylle, että mitä mä haluan, että siellä näkyy. Tässä taisi olla tämmöinen seikkailumainen puutoimisto tai jotain ihan hassua mä taisin siihen silloin kirjoittaa. Ja täällä on tullutkin, että Future Tools aika hyvin pitää kirjaa ajantasaisista AI-työkaluista. Eli kiitos vinkistä. En ole tuota itsekään kuullut, niin kannattaa käydä kurkkaamassa. Linkki löytyy tosiaan tuolta chatista. Ja jos nämä läppälentää asumisen opetuspelit kiinnostaa, niin tosiaan Isännöintiliitolta, kun sä ihan laitat Isännöintiliitto ja opetuspeli, Seppo-peli, niin pääset tosiaan tänne tsekkaa tarkemmin tätä peliä. Ja sama homma Mannerheimin lastensuojeluliiton pelin kanssa, että nämä on aika hyviä tämmöisiä ekoja pelejä, mitä pystyy sitten lähteä testaamaan, jos ei ole itse vielä pelejä luonut. Mut Kiesikka ja Milla, te olette tehnyt tosi kivan pelin kestävän kehityksen teemaan liittyen, ja mä haluaisin itsekin vähän kuulla lisää, että missä pelin suhteen tällä hetkellä on menty, ja varmasti meidän kuulijatkin haluaa vähän kuulla, että minkälaisen pelin te olette tehnyt ja miksi. Joo, hei, kiitos tosi paljon Anna-Mari, kun kutsuit meidät tähän esittelemään meidän ilmansuojelijat-peliä. Mun nimi on tosiaan Kirsikka Nevalainen ja kollegani Milla on tuolla. Moikka. Ja me ollaan Helsingin kaupungilta ympäristöpalveluista. Ja meillä on muutama kalvo tästä meidän pelistä, kun mä saan sen tuolta näkymään. Tuliko tämä nyt näkyville? Joo, hyvin näkyy esitys. Joo, meillä taisi olla enää ihan muutama minuutti aikaa, mutta koitetaan ottaa tiiviisti tämä. Joo, ja ei varmaan haittaa, jos pikkasen menee yli, mutta tiedoksi myös katsojille, ketä siellä ruudun toisella puolella on, niin vähän mennään yliajalle, mutta ei paljon. Yes, kiitos. Mutta tosiaan me tehtiin tosiaan täällä ympäristöpalveluissa nyt viime vuoden aikana tämmöinen meidän ensimmäinen Seppo-peli, kun saatiin tänne Helsingin kaupunkiympäristön toimialalle tosiaan myös tämä Seppo-alusta käyttöön. Ja meillä oli sit itse asiassa tämmöinen ihan tarvekin sille täällä ympäristöpalveluissa, eli kehitettiin tämmöinen ilmansuojelijat oppimispeli tällaisen Ilmari Ilmastoviisas liikkuja-hankkeen puitteissa, eli saatiin tällaiselle
hankkeelle rahoitusta tuolta Traficomin liikkumisen ohjauksen valtionavustuksesta ja tässä hankkeessa toteutettiin siis viime vuoden aikana tällaisia liikenteen ympäristökasvatustyöpajoja helsinkiläisille 5-6-luokkalaisille oppilaille. Ja osana tosiaan sit tätä hanketta niin haluttiin testata tällaista oppimispeliä, eli me ollaan tosiaan täällä ympäristöpalveluissa tehty tämmöistä liikenteen ympäristökasvatusta ennenkin ihan tuolta 2019 vuodesta asti, ja ollaan todettu siinä, että näille työpajoille on aina paljon enemmän kysyntää, mitä pystytään niitä toteuttamaan, niin ajatus lähti myös vähän niin kuin siitä, että olisi hauska luoda sitten ne työpajasisällöt johonkin tämmöiseen oppimispeliin, mistä sitten opettajat ja kasvattajat muutenkin voisi sitten peluttaa niitä sisältöjä myös itsenäisesti. Ja tosiaan tuosta hankkeesta löytyy sitten tuolta help.fi/ilmari-osoitteesta lisätietoja, jos kiinnostaa sieltä käydä kurkkaamassa. Mutta tätä peliä tosiaan pilotoitiin sit osana näitä työpajoja, joita tämän hankkeen puitteissa järjestettiin, ja tavoitteena oli sit se, että saadaan sitten myös hankkeen jälkeen tämä peli opettajien ja kasvattajien vapaaseen käyttöön. Eli vaikka tämä hanke on nyt päättynyt, niin peli on tosiaan siellä nyt edelleen käytettävissä. Ja vähän kokemuksia haluttiin kertoa, että miten tämä pelin luominen onnistui. Meillä ei tosiaan ollut tässä meidän hanketiimissä niin kenelläkään aiempaa kokemusta tämmöisestä pelisuunnittelusta tai myöskään se palostan käytöstä, mutta koettiin, että se oli silti niin kuin tosi hauska ja semmoinen innostava kokemus, ja saatiin tosi hyvin näiltä seppolaisilta sit apua sen koko prosessin läpi. Eli me valittiin tehdä tämä peli tällaisella työpajakonseptilla, eli meillä oli tällaisten tai septotyyppien kanssa 4 tämmöistä yhteissuunnittelutyöpajaa, missä käytiin sitten vaihe vaiheelta läpi sitä pelin rakentamista ja suunnittelua, ja saatiin sitten myös näiden työpajojen ulkopuolella sitten tosi hyvin apua ja vinkkejä seppolaisilta. Ja tosiaan tämä seppoalusta niin tuntuu, että meille ainakin niin tarjosi tosi paljon erilaisia mahdollisuuksia, eli meillä oli nämä työpajan sisällöt haluttiin sinne peliin sisällyttää, ja se onnistui tosi niin kuin hienosti niin kuin erilaisilla tavoilla. Saatiin niin kuin tosi jotenkin luovasti ne sinne omasta mielestämme ainakin sisäänrakennettua. Ja tietysti sitten, että oltaisiin haluttu käyttää vähemmän aikaa, niin sekin olisi onnistunut, että koettiin, että siellä on tosi hyvin mahdollisuuksia tehdä joko semmoisen yksinkertaisemman pelin tai sitten tämmöisen, mihin tuli paljon erilaista asiaa. Me tehtiin kesän aikana, kun nämä työpajat oli tauolla, niin 2-3 kuukautta siihen ehkä suunnilleen meni, ei nyt kokopäiväisesti, mutta kuitenkin. Ja päätettiin myös sitten vähän joitain osia ulkoistaa, että esimerkiksi tuo pelilauta, minkä kohta tuossa näette, niin tilattiin kuvittajalta ja tällaisiakin ratkaisuja sitten pystyy tekemään, että jos on resursseja, niin kaikkia ei myöskään tarvinnut sitten tehdä itse. Jos Kirsikka kertoo sitten vielä vähän lisää. Joo. Jes, eli tässä nyt tosiaan näkyy toi meidän pelilauta siitä pelistä, mikä tilattiin ihan kuvittajalta tähän meidän käyttöön. Ja tosiaan tämän pelin teemana oli liikenteen ilmasto- ja ympäristövaikutukset ja se, miten niitä vaikutuksia voidaan pienentää, eli liikkumalla kestävästi. Ja tosiaan noiden meidän vierailujen kohderyhmänä oli 5-6-luokkalaiset, mutta todettiin, että tämä peli loppuveleissä itse soveltuu tosi hyvin myös yläkouluihin. Eli pelin kohderyhmänä nyt on noin 5-9-luokkalaiset koululaiset. Ja tämä peli on suunniteltu sillä lailla, että tosiaan opettaja voi itsenäisesti peluttaa sitä peliä, että se ei niin kuin tarvitse meiltä sitä vierailijaa todellakaan, vaan tämä on sillä lailla suunniteltu, että ope voi sen itse vetää. Ja pelin kesto on aika pitkä, että se on yli tunti, tuohon nyt laitettiin noin 75 minuuttia, mutta me just käytettiin tosi monipuolisesti näitä Seppon mahdollisuuksia. Siellä on just valokuvien ottamista ja videoiden kuvaamista ja ympäristön tarkkailua ja tällaista tosi erilaista tehtävää, että toi niin kun aika, mikä tuohon on varattu, niin saattaa mennä tosi nopeastikin. Ja tässä meidän pelissä se pelataan ainakin osittain pihalla, niin sekin on sellainen, mikä niin kun on tosi kiva elementti siinä pelissä, että pääsee ulkoilemaan. Pelissä tosiaan oli yhteensä
tai on 16 tehtävää ja niissä on alatehtäviä. Ja me rakennettiin tuohon peliin tarina. Siinä on sankareina Ilmari ja Tuulikki ja pahikset tämmöiset Soldiers of Pollutionit, jotka yrittää sabotoida ilmastotoimia. Ja tämä tarina sitten kytkeytyy osaksi niitä pelilaudan tehtäviä. Ja me testattiin peliä kohderyhmällä ja kehitettiin sen palautteen mukaan. Ja sieltä muun muassa tuli sellainen palaute, että peli voisi olla jännittävämpi tai vähän pelottavampi. Niin sitten me tehtiin siitä tarinasta tai yritettiin ainakin tehdä jännittävämpi tai pelottavampi. Ja me itse asiassa myös hyödynnettiin tekoälyä tässä. Ja niin kuin sen ideoinnin tukena pyydettiin sieltä vähän jännempää matskua. Ja tässä ihan muutama niin kuin esimerkki tehtävistä, mitä käytettiin. Eli nämä meidän liikenteen ympäristövaikutuksen eri teemat, muun muassa melu, ilman suojelu, ilmasto, kestävä kehitys, niin ne tulee niin kuin noissa tehtävissä esille. Eli tässä oli tämmöinen äänipongaustehtävä nyt esimerkkinä. Eli haluttiin, että ne pelaajat menee johonkin rauhalliseen paikkaan ja tarkkailee sitä ääniympäristöä ja kirjoittaa ylös, että minkälaisia ääniä sieltä kuuluu. Et varmaan monessa ympäristössä se liikenne kuitenkin hallitsee sitä äänimaailmaa, mutta sieltä varmasti löytyy myös vaikka tuulen suhinaa tai lintujen lauluja tai muuta. Ja tämä toinen tehtävä oli nyt tällainen, missä oli kestävän kehityksen tavoitteet ja miten liikenne tai meidän liikenneteema liittyy niihin. Tämä oli nyt tämmöinen yhdistelytehtävä. Tuolla on tosiaan tosi monipuolisesti tarjolla erilaisia tehtävätyyppejä, mitä peleissä voi hyödyntää. Ja vaan mielikuvitus on jotenkin rajana, että minkälaisen siitä pelistä haluaa luoda ja haluaako lyhyemmän vai pidemmän ja näin. Niin me ainakin tykättiin siitä kyllä tosi paljon. Ja palaute pelistä oli sekä oppilailta että opettajilta todella positiivista ja hyvää. Ja oppilaiden mielestä tai he kokivat, että peli oli tosi hauska ja innostava lähestymistapa tähän aiheeseen. Ja vielä otettiin tälleen, kun ihan pyydettiin opettajilta palautetta, niin tällaista, että peli oli oppilaille innostava ja osallistava ja sujuu onnistuneesti. Jotain ehkä pieniä teknisiä vaikeuksia välillä oli, mutta niin kuin pääosin todella positiivista palautetta tuli. Joo, tässä oli nyt vielä loppuun tämän itse asiassa meidän pelin mainos, eli tosiaan jos siellä nyt on esimerkiksi 5-9 luokkalaisten opettajia kuulijoiden joukossa, niin kannustan tosiaan testaamaan tätä peliä teidän luokan kanssa, että tämä tosiaan soveltuu moneen eri oppiaineeseen ja tuolta helpisti.fi kautta Ilmari, niin sieltä löytyy sitten myös tarkempia ohjeita tähän peliin liittyen, niin voi käydä katsomassa, mutta on tosiaan tuolla Seppo-alustalla ihan kaikkien vapaasti käytettävissä, kellä on pääsy sinne, niin näin. Ja siellä itse asiassa taas joo, meillä on myös siis ruotsin kielellä tämä peli käännetty, eli tätä voi peluttaa myös vaikka ruotsin tunneilla, jos sellainen on. Ja sitten vielä loppuun mainitsen, että meillä on tulossa myös tässä kevään aikana niin nuoremmille oppilaille sinne 1-2-luokkalaisille soveltuva saman teemainen oppimispeli, mutta siitä ehkä sitten myöhemmin lisää jossakin yhteyksissä. Mutta meille voi laittaa, jos tästä heräsi kysymyksiä suoraan tai hankkeesta tai muuta, niin Kirsikalle tai mulle voi laittaa mailia. Kiitos. Yes, kiitos. Ihanaa, lämmin kiitos Kirsikka ja Milla. Ja mun pitää itse sanoa, että musta oli aivan ihana se teidän tarina. Ja siellä just olitte hauskasti käyttänyt sitä rosvon ääntä ja muuta, että noilla saa kyllä hauskuutta niihin peleihin mukaan. Ja tosiaan meiltä YouTube-kanava löytyy näitä aiempia jälkiistuntowebinaareja, eli jos haluat käydä kurkkaa vaikka vähän tarkemmin tuosta kanvasta, minkä mainitsit ja miten mä käytän tekoälyä siellä, tai miten ylipäänsä mä käytän tekoälyä, kun mä teen niitä tarinoita, niin suosittelen käydä kurkkaa tuolta meidän YouTube-kanavalta. Se löytyykin tuolla ihan toisena videona ja täällä muutenkin löytyy erilaisia webinaareja, missä me puhutaan pelillisyydestä ja annetaan vinkkejä. Ja tosiaan tämä webinaari myös sitten, kun
on käynyt leikkauksessa, niin tulee tuonne muiden joukkoon. Kiitos, että maltoitte pari ylimääräistä minuuttia linjoilla meidän kanssa. Ja toki tässä vielä hetken olen mukana, että jos joku haluaa chattiin jäädä kysyä jotain, niin mä mielelläni vastailen kaikkiin kysymyksiin. Ja teille kaikille osallistujille lähtee vielä sitten tämän tilaisuuden jälkeen kiitosviesti, missä sitten löytyy kanssa pieniä vinkkejä siihen, että kuinka sä voit pelillisyyden parissa aloittaa työskentelyn, tai jos oot jo vähän enemmän pelillisyyttä hyödyntänyt, niin kuinka sitä voi vielä laajentaa sitten siinä omassa työnkuvassaan. Ansaittua ja ihanaa loppuiltaa kaikille ja tulevaa viikonloppua. Moikka!